Kolmas rokotopäivitys edellisestä onkin jo 2 viikkoa. Ensimmäiset 2 on montufareja ja ei vieläkään yhtään kypsää, mutta podeja on hyvin. Seuraava tapaus oli orakerokoto. Tää on vähän heikompi tapaus, tässä on vähän alle 20 podia kiinni, mutta vähän maistiaisia saa kuitenkin. Seuraavat 2 on lokatoja ja ehdottomasti tämän kauden 2 eniten satoa tuovaa kasvia kyllä. Erittäin hyvältä näyttää. Ja tänään on leikattu sitten viimeisten podien jälkeen latvat pois. Että jäisi energiaa podejen kasvattamiseen sitten, mutta eipä tässä tänään muuta.